Niin, Hello Kitty vei sun sydämen tietysti, Laura, mennessään. Kuinka kauan te olette luistellut ja sitten kuinka kauan te olette harjoitellut tätä esitystä? Aloitetaan sinusta. Kauan sä oot luistellut? Mä oon luistellut 7 vuotta ja tää on 8. vuosi. Ja kuinka kauan sä oot harjoitellut tätä esitystä? Aika kauan, onko se nyt noin kuukausi tai vähemmän? Sä oot varmaan harjoitellut yhtä pitkään, mutta osaat siellä kaikki temput. No kyllä mulla on joitain mitä mä en osaa, mutta kyllä niitä on jotkut tullut jo opittua. Mutta entäs tän illan esityksestä, onko se täysin halussa? Tiedättekö tasan tarkkaan mitä pitää tehdä vai vieläkö täytyy kerrata ennen kuin menee jäämään? No kyllä se on aika hyvin muistissa. Otetaan tähän loppuun vielä. Te sanoitte, että on liukkuja. Niin onko teillä joku sellainen yhteinen asento? Otetaan siitä vielä loppuun kuvaan. Joku, mitä paljastatte siitä esityksestä. Liukuasento. Antaa mennä vaan, tytöt. No niin, hyvä. No niin, sinä voit jäädä sinne vaan tekemään.